Moi ja tervetuloa mukaan. Ootko sä ikinä seissyt rautakaupan hyllyllä ja miettinyt, että mitähän toi ympäristöystävällinen tuotteen kyljessä ihan oikeasti tarkoittaa? No, tänään me tehdään just niin. Otetaan käsittelyyn yksi ihan tavallinen tuote, pihan saumalasti, ja selvitetään, mitä sen vihreän etiketin takaa oikein löytyy. Lähdetäänpä katsomaan. Ja homma lähtee liikkeelle tästä. Tässä on nimittäin lupaus, joka osuu silmään. Kyseessä on Rombox Ecofine-niminen saumalasti, ja sen mainoksessa luvataan aika paljon. Tällainen väitehän saa heti sellaisen fiiliksen, että nyt ollaan tekemässä hyvä valinta. Mutta hetkinen, pureudutaanpa siihen, mitä nämä prosentit ihan oikeasti pitävät sisällään. Tämä on just se olennainen kysymys, vai mitä? Mitä tommonen heitto ihan oikeasti tarkoittaa? Ja mikä tärkeintä, niin mistä me, ihan tavalliset kuluttajat, voidaan tietää, onko tämä aitoa asiaa vai pelkkää, viherpesua? Nyt otetaan siitä selvää. Okei, mutta ennen kuin me sukelletaan mihinkään dataan tai prosenttilukuihin, on ehkä hyvä katsoa, että mikä tämä tuote ylipäätään on. Tehdään tästä lastista siis vähän konkreettisempi juttu. Eli Rombox Ecofine on siis saumalaasti. Sillä täytetään just ne pihan kivilaattojen tai terassin laattojen välit. Se on tehty tosi helppokäyttöiseksi, eli se sopii ammattilaisille, mutta ihan yhtä lailla meille tavallisille tee se itse -tyypeille. Ja mikä parasta, se kovettuu ihan vaan ilman hapen avulla. Ei siis tarvi alkaa sekoittelemaan mitään monimutkaisia mössöjä. Ja sen käyttö on todella suoraviivasta. Homma menee käytännössä niin, että ensin pinta putsataan ja kastellaan kunnolla, sitten laasti kaadetaan ja levitetään saumoihin. Ylimääräiset huuhdellaan varovasti pois vedellä ja lopuksi pinta vielä harjataan puhtaaksi. Ihan supersimppeliä, eiks vaan? No niin, nyt me tiedetään, mistä tuotteesta puhutaan ja miten se toimii. Joten nyt on aika palata takaisin siihen alkuperäiseen isoon lupaukseen. Otetaan ja puretaan se kuuluisa 98% väite palasiksi. Ja tästä kaaviosta nähdäänkin, mistä se luku oikein koostuu. Jos otetaan esimerkiksi tämä antrasiitin harmaa väri, niin siitä peräti 77% on kierrätysmateriaaleja. Siihen päälle 19% luonnonmateriaaleja ja vielä 2% uusiutuvia. Ja siitä se tulee, se luvattu 98%. Loput 2% on sitten jotain muuta. Mutta hei, tämä juttu ei lopu pelkkiin raaka-aineisiin. Firma kertoo myös, että niiden tuotanto pyörii aurinkoenergialla, se ämpäri, missä tuote tulee, on tehty kierrätysmuovista ja itse laasti on tosi hyvin vettä läpäisevää. Nämä on tietysti kaikki tosi hienoja juttuja, mutta taas kerran, mistä me voidaan tietää, että näin oikeasti on? Joo, kaikki tämä kuulostaa paperilla aivan mahtavalta. Mutta miten me voidaan olla varmoja, ettei nämä ole vain kauniita sanoja ja markkinointipuhetta? Miten me voidaan oikeasti tarkistaa nämä väitteet ja luottaa siihen, mitä purkin kyljessä lukee? Ja tässä kohtaa peliin astuu sellainen asia kuin ympäristöseloste, eli EPD. Ajatteli sitä vaikka niin, että se on tuotteelle vähän kuin ravintosisältö ruokapaketissa, mutta ympäristövaikutuksille. Se on siis ihan virallinen kolmannen osapuolen varmentama raportti. Se ei ole mitään mainosjarkonia, vaan se kertoo ihan faktat tuotteen koko ympäristöjalanjäljestä. Ja tässä piileekin se ihan ratkaiseva ero. Siinä missä markkinointi käyttää sellaisia yleisiä termejä kuin ekoystävällinen, niin EPD antaa sulle kovaa dataa. Se kertoo ihan lukuina, että paljonko tämän tuotteen valmistus aiheuttaa kasvihuonekaasupäästöjä mitattuna hiilidioksidiekvivalentteina. EPDn tarkoitus on siis informoida, ei pelkästään myydä. Okei, nyt mennään asiaan. Katsotaanpa siis, mitä se tiede tästä sanoo. Sukelletaan sinne EPD-dataan, johon tämänkin tyyppiset tuotteet nojaavat, ja katsotaan, millainen todistus sieltä oikein löytyy. EPD perustuu siis niin sanottuun elinkaariarviointiin. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että tuotetta tarkastellaan ihan kehdosta hautaan asti. Se on jaettu eri vaiheisiin. On tuotevaihe, eli raaka-aineet ja valmistus. Sitten on rakennusvaihe, johon kuuluu kuljetukset ja asennus. Ja lopuksi on vielä se elinkaaren loppupää, eli purkaminen ja hävitys. Tällä tavalla saadaan siis todellinen kokonaiskuva. Ja nyt tulee ehkä se kaikkein tärkein pointti, mitä tällainen EPD paljastaa. Suurimmat ympäristövaikutukset eivät nimittäin synnykään siitä, että tuotetta kuskataan rekalla paikasta toiseen. Vaan ne syntyy jo siellä ihan alkupäässä, raaka-aineiden hankinnassa ja itse valmistusprosessissa. Ja just sen takia silloin on niin valtava merkitys, että käytetäänkö kierrätettyjä materiaaleja.
EPD antaa siis todella tarkkaa dataa. Tässä nähdään esimerkiksi, että tämän tuoteryhmän isoin päästöjen aiheuttaja tuottaa 3,8 kiloa hiilidioksidipäästöjä jokaista tuotekiloa kohti, ja tämä on siis pelkästään siinä valmistusvaiheessa. Tämä on sellaista konkreettista faktaa, jota pystyy oikeasti vertailemaan. Ihan eri asia kuin joku epämääräinen markkinointilause. No, mikä tästä kaikesta sitten pitäisi jäädä käteen? Sanotaan se yhdellä sanalla. Läpinäkyvyys. Kaikkein villeimmätkin markkinointiväitteet pystytään todentamaan, jos taustalla on avointa ja standardoitua dataa. Ja juuri se data antaa meille kaikille avaimet käteen tehdä fiksumpia ja aidosti parempia valintoja. Joten ensi kerralla, kun sä oot kaupassa ja näet tuotteessa jonkun vihreän tarran tai ekolupauksen, niin pysähdyppä hetkeksi. Ja kysy itseltäsi, missä on data? Missä on ne faktat tämän lupauksen takana?